Kuka se siellä? No niin, mä oon oottanut sua. Mä oon sen nopee. Piikkivaparia. Oli, miten tässä tulee käymään? Oliko sun paino 92 kiloa? Hä? 92 kiloa, jos painat. No jo, tästä on luokka. Varmaan kannattaa siirtyä golfin puolelle. Me ollaan siis täällä Tampereella. Mitkä näiden kisojen nimet on? Martti Olgrenessa. Täällä on todella erikoinen laji, piikkivapaari. Ja se ei varmaan ole virallinen laji. On se virallinen laji. On virallinen laji. Mutta tätä ei piikkivapaari, eli 25 metriä siis, sitä ei uja oikeastaan missään. Niin tämähän on mahdollisuus olla maailman nopein. Niin, lappu sulla. No kiitos. Täällä lahjotaan jo. Tänään joku meistä, tai Antsakin on. Mahdollisesti. Vai erittäin mahdollisesti se on Antsa. Mutta joku tulee olemaan tänään maailman nopein. Okei, tästä tuli hämmentävä muutos. Sain just uutisen äijiltä. Antsa on perunut tän. Elikkä Mansen nopea äijäkilpailu on ihan täysin auki. Täällä on potentiaalisimmat kilpailijat. Ei se auki, Toni. Onko? Kelle? Helppo peli. Sulle? Kyllä. Aha, okei, kovia. Jatkottekää sitten Ronni Blanchard. Tää se pitää ruveta lämpimään. Näkö oikein, kun nyt on nyt korvat. Äijä, kaikki on saa punaa, rintapunaa syö. Sitten päästään ratkaisee, kuka on Mansen nopein muija, elikkä maailman nopein. Jännitys tiivistyy. Maailman nopeimman titteli. Kuka sen ottaa? Sieltä kilpailijat lähtee. Mimmu lähtee kyllä tosi hyvin. Onko Mimmu maailman nopein? Onko Mimmu maailman nopein? Maailman nopein Mimmalta! Let's go! Maailman nopein! Täällä meillä on hallitseva mestari, Emil Varho. Onko se meidän? Maailman nopeimman miehen titteliä pitää nyt epävirallisesti virallisesti, miten tätä nyt voi laskea. Mutta kuka? Pitääkö Emil tänään, tämän päivän jälkeen? Helppo voittaa. Onko se vuoden nopein miesuimari maailmassa? No siis ainakin Suomessa, joka on esimerkiksi kova. Joo, on todellakin. Tämä on äijät rivissä täällä. Oho, hirveästä tikissä. Onko pelottaa? On meidän jännittää niin paljon, että sekin käy vähän jäähymässä alla. Se oli vasta. No niin, äijät. Mansen nopein. Kuka se vie? Onnittelut Ronni. Ei maistunut. Ansaittu voitto. On se kova. Olli. Tästä nyt flunssa. Siis hei. Flunssa tuli tossa tarvissa. Ja kohta. Penotto oli hidas. 50 rintaa. 50 rintaa. Joo. Päästään ottaa siellä revanssia. Mut täytyy kyllä sanoa, että oli todella hauskaa. Siis tätä pitäisi olla useammin. Oli ihan superhauskaa. Aletaan olla kaikissa kisoissa piikkiä. Niin ruveta. Pelkästään piikin uimareita tulee Suomesta kohtaan. Hei Olli.
50 rintaa. 50 rintaa. Siitä tulee kova. Teemu, katso se käri. Aika pitkä matka mulle. Täällä on kiekkopaikka, niin pitää tulla kesken kisojen kääntämään tätä, että ei tuu sakkoja. Varmaan kaikki muistaa viime viikolta, mun Winstarin tointi meni ihan plörinäksi ja käännös ja maalintulo oli aika heikkoja. Niin nyt me päästään ottaa revanssia siitä tänään tavoitteena. Saada sellainen eheen, hyvä uinti, niin pitäisi lähteä ajasta kaiken eren mukaan kyllä hyvin pois. Pikkuhiljaa olisi toiveessa päästä sinne alle 2 kassiin. Se rupesi olla ihan hyvää kyytiä. Muuten kyllä tuntuu rintaanti ihan älyttömän hyvältä, että se itse uinti on tosi jees. Mutta ne pikku yksityiskohdat, tänään ne onnistuu. Plus meillä tulee Ollin kanssa ihan sika hyvä kisa. Mä voitin sen 300 osalla tuossa piikinvapparissa, niin se varmasti haluaa ottaa mun päänahan tässä. Ei se auta kun lähteä katsoa, että miten tänään kulkee. Teemu! Näin siellä on sitten altaassa ihan vaan joukkueen tason uimareita. Teemu vuorella on niin kokkoa, kerranneet ihan meidän edustusta kiinni. Harkeilleen ja kumia taukkoa, että on täällä aiemmassa käytössä ihan tasoissa. Mennään vuorella kokkoa sieltä kautta seuraavalta. Hyvin myöskin Jami Ihanen mukana tuossa kärkiporukassa, kuten myöskin Toni Eriksson rata 6. Nyt tulee sitten Olli Kokko sieltä ja Kokko pistelee tässä nyt ottaen eroa muun rintamaan. Ja Olli Kokko tulee sieltä voittoon pitkällä liulla. Meillä oli Ollin kanssa hyvä kilpailu ja parempi voitti tällä kertaa, mutta SM:hän on vielä pitkä aika. Itse on tosi tyytyväinen sekunti viime viikosta. Ensi viikolla lähtisi taas sekunti, jos mä kilpailisin, niin se olisi jo 2,6 Suomeen, kun rupeaa sieltä tää pari viikon päästä. Miettikö kuinka monta viikkoa SM:hän, jos joka viikko lähtee sekunti, niin mä olisi pysty laskemaan kuinka nopeasti mä uin. Mutta meidän alle 22 sekuntia. Ei huono, ei huono. Täytyy myöntää, että meillä on vielä sattunut sekaari ja nyt kyllä rupesi vanhuksia väsyyttä. Saunan jälkeen. Käytiin saunassa ihan. No, käydään vähän kirittää Ronnia. Käydään näyttämässä, mistä vanhuksista on vielä syy. Mun tavoite on päästä alle minuuttiin. Sen verran paljon on tullut reenattua, että pidetään rauhallisena nää. Alle 56. Oho, joo, ihan kova. Hevosvalvoiva Teemu Puolalainen matkan Oulu-päätös vuoden 2023-2022 ajalta. 2019 vuoden joulukuussa tästä samaisesta altaasta muuten vain reilut 10 sijoitusessa komeenäämisestä ja silloin kun nähtiin altaassa muutkin Roni Brettär, joka nyt on muuten viemässä tässä puolellaan kuin litran mittaa. 50 metriä tunnaan ja näin Brettär kääntää sitä kädessä johtomakaan 1,3 sekuntia. Veera. Kuvaussessari done, kisat done. Hyvä mee, sit päästään syömään. Pizza päivä. Satkuu se Kari, erittäin hyvää vauhtia. Tyytyväinen. Hyvät kisat, sit syömään. Mikä booty's so big, Claude. Have mercy. Onks se kokeillut tehdä sitä slow-malla? Se on kakkuus. Täällä on sekka ottaa niinku lähtee ajan. No niin, Tampereen kisat takana. Kaikki antaa arvosana. Mä oon vaikka 4/5. Kautta 5. No okay, ehkä se on liian vajaa. 10 asteikko. 10 asteikko, joo. Mä annan 8. Vahva 8. Oho. Niin hauska. Mä sanoisin 9-. Oho! Wow. Okei, mä oon sitten kunnan pohjarakkaan. No, mulla oli ehkä sellainen 6/10. No se 7/10. No joo, niin. Karkit ansaittu kuitenkin. Kyllä. Ja onko mulla vielä lisättävä? Kiitos kun katsoit. Ja mitä? Kiitos Konsta Hintsala, kun katsoit videon. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka! Hei! Mitä piti sanoa? Kiitos Konsta Hintsala. Eka kommentti. Niin. Ja kiitos Konsta Hintsala.
Joo, kiitos Konstahinsta. Vaikea nimi. Konstahintsala.